Moi ja tervetuloa jälleen esitystekniikan erikoishommojen pariin. Ja tällä kertaa me ollaan Vesan Pytingillä. Ja Viltsu löytyi täältä. Mitä sä duunaat täällä? No, hivelen näitä karamellin värisiä nappuloita. Mutta sehän on hirmu kiva. Tiedätkö sä oikeesti, miten nuo kaikki tekee? No mä tiedän suurin piirtein. Siis suurimmasta osasta mulla on joku käsitys. Sitten osa on täysin pimeydessä, mutta mä en käytä niitä. Ymmärrätkö mä oikein, että sulla on niinku tää lava isoin? Ei kun katsotaan ympärillä. On mulla, vaikka pienihän tää vielä on. Mä kuulen kanssa tosi usein, mutta niin, ollaan täällä Vesan Pytingillä, täällä on jotain semmoista niinku, sä teit jotain tämmöistä monitorihommaa tässä vissiinkin. Joo, kyllä. Näin mä oon ymmärtänyt itsekin. Mikäs semmoinen monitorihomma sitten on? Että? No se on sitä, mitä bändi kuuntelee lavalla. Siis ne kuuntelee jotain eri musaa, mitä yleisö vai? Joo, kyllä, pitää paikkansa. Onko heillä mahdollisesti Glenn Medeiros ja Nothing Gonna Change My Love For You? Ei ole sitä, mutta nää tykkää Deep Purplesta. Vedetäänkö ihan vanhaa vai miten tuoreella mennään? Fireball ja Highway Star on nyt ollut viime aikoina. Me digataan myös. Hei, mutta nyt ollaan katsottu tää työpaikka, tämähän on hirmu tylsä. Täällä on niinku kaikennäköistä tämmöistä vaan niinku rumuutta ympärillä, niin mites toi yöpyminen? Teillä on vissiin jossain bussi tuossa takana vai mitenkä? Ei, tällä kertaa ei olla linja-autolla. Nyt on semmoinen melko vaatimaton, niin hotellimajoitus kyllä joo, melko vaatimaton. No pitäisikö meidän mennä ihan katsomaan se, että miten semmoinen niinku normaali tekniikko niinku viettää tämmöisen niinku normaalin festarikeikan yön? Joo, käydään ihmeessä katsoa. Joo, älkää sit säikähtykö, se voi olla ihan mitä vaan. Joo, siis, ja mähän en ole siivonnut siellä, mä oon ollut siellä kuitenkin jo yötä. No, yritetään. Niin, nythän me ollaan ihan niinku perushotellimajoitus, onhan tää vähän vaatimaton. Mutta niin, onko tää on siinä niinku tossa, mutta tämähän on kivan lähellä kuitenkin. Että tässä joo, siis tää on niinku, siis nimenomaan niinku työmatka on niinku hyvä. Tämä 313, tämähän on niinku akuankkahuone. Joo, näin mä sen muistelisin. Tämähän on tää henkilökunnan WC-tilat. Itsehän en käytä tätä juurikaan. Töistä tullessa mä pesen kädet tässä. Ja siinäpä se sitten onkin, että en mä tätä käytä muuten. Et mullahan on tuolla pidemmällä löytyy sitten niinku varsinaiset fasiliteetit. Pitääkö tää ottaa kengät pois? Joo, se on jotenkin kivampi. Niin, kun ei viitti kuitenkaan sotkea turhaa. Hotelli näköjään toimittanut mulle tämmösen pienen yömyssy. Onko se Valpolicella? Amarone. Joo. Klassikko 2012. Vaikuttaa varmaan aika ok. Joo. Pitää tosi ottaa ilmaantumaan tosi jossain vaiheessa. Tälle tilalle mä en nyt vielä oikein keksinyt käyttöön. Sänky. No mutta tää on tämmönen, että tää on ihan ok. Joo. Ja tää parvekehan on vähän pieni. Niinku tästä näin. Petri Nygård, festari eka esiintyjä. Joo. Mut joo. Siis mennään sisälle takaisin. Okei, tämmönen parveke. Mutta se että nämä pari ovet, mitkä avautuu tänne, niin se tuo sitä tilaa paljon enemmän tuohon parvekkeelle sitten. Hyvin perinteinen. Joo. Kävin eilen illalla saunassa. Aika ok. Täällä on sitten tää toinen vessa, että tännehän ei sitten toi henkilökunta ei pääse tänne ollenkaan. Joo. Että ne käyttää sitä siellä. Mut tämähän on tämmönen hyvin hillitty. Joo, mut kyllä tää kyllä mä voisin sanoa, että tää on perus plus. Joo, 8 plus, ihan ok. Että ei se on aika naasta, että se ei tosiaan ei ole lähdetty silleen hulluttelee, että on aika hillitty. Joo. Niin, kyllä tää voisi tylsäksi käydä. Niin. Joo. Ei, mut hei, kiva, että päästiin tälleen kattoon, kun nähdään tää arki tästä. Hei ja kiitos teille ja kiitos. Täällä on taas linkkejä löytyy tuolta alhaalta.